Hei, ai mitä kuuluu Espooseen? Oletteko te kattonut meidän aikaisempia videoita? Me ollaan taas täällä toistamiseen niin sanotussa lapsivankilassa. Tässä näette näitä autoja, millä lapsia kuljetetaan ja henkilökunta käy sitten kotikäynneillä. Ja tässä on liikkuvat palvelut. Tuossa on tällainen vähän isompi auto, sinne saadaan useampi lapsi peesiin. Kattokaa noin rekkarit, te voitte tekstarihaulla katsoa ne omistajat. Tässä on Espoon liikkuvat palvelut. Ja meidän lähteiden mukaan niin ne pitää noissa taustalla olevissa putingeissa lapsia vankilassa. Täällä on käynyt eräs isä, ulkomaalainen, omaa lastaan, hänen asioitaan hoitamassa ja sanoi, että meni tonne sisälle, eikä ikinä olisi arvannut, miten pelottavaa siellä on. Et se on vielä ankeampi sisältä. Ja siellä oli kuulemma tiukkoja naisia, niin kuin näin. Tämmönen ilme, elemaailmakin. Ja sitten se kuului semmosia vaimeita nuorten lasten ääniä, mutta hän ei nähnyt yhtään lasta koko sen sisällä olovierailunsa aikana. Hän sanoi, että se oli todella pelottavaa, kun niitä ääniä kuului niin kuin jostain maan alta melkein. Todennäköisesti siellä on huoneita, mihin näitä lapsia laitetaan säilöön. Esimerkiksi väliaikaisesti on joku nuori, jota halutaan sijoittaa, eikä vielä tiedetä paikkaa. Ja sitten tässä on liikkuvat perhepalvelut, eli iloinen perhetyö, joka tulee kotiin auttamaan ja sitten niin kuin targetoimaan jo ennalta, että hei, tässä on materiaalia. Joo, siis taustaa voi sanoa siihen sen verran, että tällaista kotiin annettavaa tukea, niin sitähän ei niin kuin nykyään pahemmin tarjota. Silloin kun me oltiin lapsia, no sä olit silloin nuori jossain tasolla ja mä olin lapsi, mutta siis anyway, niin silloin oli vielä tällaista perhepalvelua kotiin annettavaa tukea. Nykyään niin helpointa on niin kuin lähinnä huostata lapset, koska siellä on yksityisiä firmoja taustalla sit niissä huostapalveluissa ja sitten todennäköisesti pimeä raha kanssa liikkuu siinä, että tehdään asiakirjarikoksia ja sitten jos vanhempi alkaa siitä valittaa hallinto-oikeuteen, niin oikeuslaitos niin he käytännössä uskoo pelkästään sosiaalityöntekijöiden asiakirjarikoksiin. Ihan sama mitä vanhempi näyttää toteen, että ei ole totta, niin ei häntä uskota. Et me ollaan muutama harvinainen tapaus, missä heillä on ollut mukana Suomen parhaat juristit, lapsioikeusjuristit, jotka on perehtynyt aiheeseen. He on saaneet niin kuin joltain osin taisteltua näissä asioissa vastaan, mutta se on alle 3%, jotka niin kuin huostatuista palaa sitten lopulta kotiin. Mutta jotain pientä on tapahtunut tässä, kun nythän Espoo on osa Länsi-Uudenmaan hyvinvointialuetta, niin Kirkkonummella oli niin härski meno, että siellä vaihtui puolet henkilökunnasta. Siellä oli niin pahoja rikoksia, mutta Espoossa on sitten taas niinku käynyt niin, että nyt ne teki niinku tämmöisiä valeuutisia, että kukaan ei enää halua tehdä duunia näiden pahimpien lapsinatsien kanssa, niin sitten ne niin kuin nyt uhriutuu, että me ei saada muka työvoimaa ja on niin hirveän rankkaa. Eli tämmöisiä niin kuin valeuutisia nämä nyt levittää, mutta me nähdään, että kun me ollaan kerrottu näistä rikoksista ja pian yli puolitoista vuotta, niin nyt rupeaa ilmeisesti menee pupu pöksyyn naisilla, joka on tosi hyvä ja mä edelleen toivon, että te joudutte kansainväliseen rikostuomioistuimeen, minne te kuulutte, koska Suomen järjestelmä ei tällä hetkellä tunnu muuta kuin suojelevan teitä. Te suojelette äitejä, te suojelette voitontekoa, te suojelette ehkä jotain julkkiksia, omaa kuvaanne, mutta te ette suojele tavallista lasta tai nuorta tässä Espoon alueella. Että Espoossa ei ole vielä lähtenyt puhdistus ja korjaukset liikkeelle, vaan Limnell, Vuornos, Mäkelä, Mari Ahlström valehtelee nyt siellä hyvinvointialueen johdossa, törkypalkoilla. Mut kyllä me saadaan teidät vielä kiinni ihan oikeasti. Te kuulutte oikeuden eteen. Meillä on karkeasti arvioiden yli 100 yhteydenottopyyntöä, missä he haluaisi kertoa oman keissin ja että voidaanko me jollain tavalla auttaa.
me tehdään tätä tällä hetkellä ilmaiseksi, että kaikkea mekään ei ehitä, mutta tuodaan asioita julki niillä resursseilla, mitä meillä on, ja totta kai meille voi laittaa viestiä. Joo, ja meihin voi ottaa yhteyttä, meitä voi jeesata millä lailla haluttekaan. Tämä ei ole mikään keräyslupa, mutta voitte tulla auttamaan. Tai sitten teette oman videon, missä kerrotte oman keissi. Ja me voidaan kyllä toki se julkaista, koska meidän tileillä on jo näkyvyyttä saavutettu aika laajasti. Joo, ja tässä on myös juristeja, jotka tukee meitä. Ja järjestelmän sisältä ihmisiä, jotka vuotaa näitä asioita, mitä me kerrotaan. Mutta tämä video tässä tänään. Ollaan kuulolla ja Espoo-lapsiskandaali lähestyy kliimaksia. Yes.